Siitä heti lähti hitit, hyvä. Ammu, ammu. Hyvät hitit, hyvät hitit. Ammu, ammu. Ja 3-4-5 XP tuli siitä, 47. Helvetti sun. 227 XP siitä kiinni. Ammun tappoa, ty, moo. Ja sun muuten nyt tuli kama tältä. Joku akma tuli. Akappi ees. No akappi. Joku akma. Hei, mä hukkasin bossi. No niin, tuolla. Mä sanoin. Se oli siinä. Hienoa. Onnea, saatana. Thanks. Pari kardia ja yksi armis laitti. Se oli hieno. Mulla oli tuntuma, että nyt tulee jotain. No näköjään, sä vaisto sitten. Kyllä. Joo, vahva tunne. No, onneksi olkoon hienosta luutista. Kiitos, kiitos. Mä oon sorry. I appreciate that. Vielä